Moi! Moi! No niin, että tuli tämmönen pieni tekninen hama, eli videosta loppu akku, sen takia toi äskeinen video loppu vähän kesken. Mut sarjassa ei hätä mitään, että se voi tulla mikä meissä on. Nyt on sama ilta, uusi akku, ja matka jatkuu. Aiheena kuka olen Kristuksessa ja kolmas jakso. Ja mennäänpä sitten edelleen niinku eri näkövinkkelistä tätä asiaa eteenpäin. Eli edelleen korintolaiskirje, yllättäen suurin on rakkaus. Tämä 11. Kun olin lapsi, minä puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja lapsen ajatukset. Nyt, kun olen mies, olen jättänyt sen, mikä kuuluu lapsuuteen. Nyt katselemme vielä kuin kuvastimesta, kuin arvoitusta. Mutta silloin näemme kasvoista kasvoihin. Nyt tietoni on vielä vajavaista, mutta kerran se on täydellistä, niin kuin Jumala sinut täydellisesti tuntee. Siinä. Ja sitten mentiin. Se, niin kuin mitä Jumala niin kuin puhuu, on tavallaan se, että okei, totta kai me tiedetään, että me ollaan kaikki Jumalan silmissä niin kuin lapsia. Mutta tavallaan niin kuin, sitä me ei niin kuin tajuta, että niin kuin kuinka itse asiassa koko ajan Jumala on läsnä ja Jumala on mukana meidän elämässä. Amen. Ja meidän elämäntilanteissa. Tässä kun puhuttiin niin kuin lapsuudesta ja lapsesta, niin tähän kolmanteen osan alkuun haluan tuoda semmoisen asian esille, missä me kaikki saadaan olla tosi tarkkoja ja varovaisia. Meillä kaikilla, kun me mennään tuo arjessa, missä me mennään, meillä on omat huolet ja murheet ja tuskat. Ja kun me mennään siellä, ja kun sä kuulet, että ihminen sanoo, että mulla on pääkipeä, mulla on olkapääkipeä, mulla on vaikeuksia, niin tavallaan Jumala puhuu sitä, että miten sä itse asiassa reagoit siinä hetkessä. Ja Jumala puhuu tavallaan, kun Jumala on puhunut tästä asiasta mulle, niin tavallaan alkulähtökohtaan on se, että mä itse olen kauhean herkkä ja tunneälykäs ihminen. Ja mulla on tavallaan niinku semmoinen tilanne, että jos mä itse olen vähän niinku allapäin ja maissa, niin tavallaan jos ihminen valittaa jotain, niin mä keskimäärin ajattelen, että okei, että mä illalla sit rukoilen sen ihmisen puolesta. Ja sinällään sekin on ihan okei. Mutta tavallaan se on vielä tää lapsvaihe, että mä sit okei, illalla muistan sitä rukouksessa. Koska tavallaan niinku se, että tässä puhuttiin kuvastimesta, ja mä katson kuin kuvastimesta häntä. Ja tavallaan totuus on se, että silloin oikeasti, kun ihmisellä on hätä, joku kun kokee niin kuin tuskaa, niin oikeasti silloin sun ja mun, puhun tätä myös nyt todella itselleni, koska haluan tästä täysin niin kuin vapautua, silloin meidän kaikkien pitäisi osata niin kuin unohtaa itsemme, unohtaa se, mitä huolia, murheita, taakkoja mulla on nyt. Ja tavallaan mun pitäisi niinku muistaa se, että siellä missä mä vaellan, kun mä oon Jeesuksen oma, niin mä oon myös tuomassa sinne Jumalan siunausta. Ja jos mä oon siinä tuskassa, jos mä oon niinku itsessäni, niin tavallaan mä ajattelin, että okei, mä illalla rukoilen sen puolesta. Mutta tavallaan se, mihin Jeesus on mua vapauttamassa ja vapauttanut, niin noja vapautta edelleen, niin on se, että me niin kun suostutaan tavallaan siihen, että mä siirrän itseni sivuun. Että mä niin kun suostun siihen, että kun joku ihminen sanoo, että mulla on vaikka polvi kipeä tai mulla on pää kipeä tai mulla on sitä ja tätä, mä astun itse sivuun ja Kristus minussa kirkkauden toivo tulee tilalle. Amen. Kysyy, että hei, voisinko mä rukoilla? Voitaisko me mennä tuonne? Voinko mä tässä rukoilla sun puolesta? Ja tavallaan niin kuin oikeasti se liha, se minä, se tietty itsekkyys, että pyörii sen oman naavan ympärillä, se lähtee käveleen ja tulee, että hei, voisinko mä rukoilla? Haluaisitko jutella mun kanssa? Miten mä voin niin kuin auttaa sua? Ja tavallaan niin kuin, tää on niin kuin se, itse asiassa tää on yksi niin kuin taistelutanner, että itse asiassa ne, joilla on todella tärkeä kutsu Jumalan valtakunnassa,
tämän asian takia niin juuri niitä ihmisiä sammutetaan, niitä kivitetään, niitä kiusataan sen takia, että sitten kun tulee niitä edellä valmistettuja, sitten kun tulee niitä, että kaduilla mummeli nousee pyörätuolista ja pamahtaa kävelee siinä, pyörätuoli jää siinä kahvilan edessä, siellä Stockmannilla jäi pyörätuoli siihen ja ihmiset näki, niin tavallaan vihollinen, joka tietää sen, että se päivä on tulossa, se haluaa tuoda niin paljon taakkoa, että sitten kun se hetki tulee, että se on edeltä valmistettu, niin sulla on sen verran huolia, murheita ja tuskaa, että sä et enää jaksa saat, että no vitsi, on mulla tässä itselläkin vaikeeta. Ja tavallaan niin kuin Jeesuksen omat ajattelee aina sillä tavalla, kun puhutaan edellä valmistetuissa, että se on joku kirkas jumalainen, lapseni nousee ja rukoilee ja menee ja kävelee. Ei se ole mikään tämmöinen ääni, joka kertoo, vaan itse asiassa se on se rakkaus, se on se hiljaisuus, se on se, että sä itse oot hiljaa, niin silloin Jumala voi sulle puhua. Jos sötät siellä omia juttuja, Jumalan puheet menee ihan taivaan tuuliin, sä painelet kuin Biliamina asia, sä painelet sinne Stokan kahvillaan, sitten olen itsesäällissä ja teet vitsi, kun on taas tämmönen päivä, ja se mummeli siellä eteisessä olisi noussut pyörätuolista, jos sä olisit rukoillut sun puolesta, mutta kun olit vähän huono päivä, niin et sitten viittinyt. Niin itse asiassa tää on sitä tietyllä tavalla hauska, koska Jumala on esimerkiksi näyttänyt mulle unessa yhden mummeli ennakolta, joka tulee herään kuolleista, kun mä rukoilen kadulla sen mummelin puolesta. Mä en ole vielä tavannut sitä mummelia, se mummeli on herännyt henkiin, mutta Jumala on sen valmistanut. Ja tavallaan mä oon nyt siinä niinku koulussa, että sit kun se hetki tulee, niin ei se ole mikään automaatio, että tavallaan mä osaan sen tehdä, vaan oikeesti niinku mun saviastia pitää olla koko ajan tietyllä tavalla myös niinku Kristukselle otollinen. Ei ne edellä valmistet ole mitään itsestäänselvyyksiä, että tavallaan ekana sä vailee niinku omassa suunnitelmassa ja sit Jumala sanoo, no niin, lapseni pysähdy ja tonne päin. Ei ne ohjeettu tällä tavalla. Amen. Jokainen, joka kulki edellä valmistetuista, tietää, että ei se ole sitä. Vaan tavallaan niin kuin, siinä on se Jumalan viisaus, että Jumala on kutsunut meidät suhteeseen hänen kanssaan. Amen. Hänen tavallaan, hänen viisaudellaan ja hänen lakiensa mukaan. Amen. Ja tämä kolmas video kertoo niin kuin just siitä, että joka kerta, kun sä heität sen oman navan, sen itsekkyyden, niin sun, okei, voi olla isojakin ongelmia, mutta kun sä heität ne käveleen, ja kun ihmisellä on hätä, niin sä menet silti siihen, että hei, mitä sulle kuuluu, voisiks mä rukoilla sun puolesta, voinko mä auttaa sua jotain. Koska itse asiassa tavallaan niin kun, meidäthän on kutsuttu sen lahjan kautta, mikä meillä on, meidän on kutsuttu täyttää lähettäjän tahto, mutta itse asiassa siinä on myös se komppa, itse asiassa se täyttää myös meidän unelmat. Koska tietyllä tavalla, tällä tavalla me tullaan saamaan meidän elämään semmoisia ystäviä, jotka on meidän ystäviä ikuisesti. Ja aina kun te kohtaatte, aina kun te näette, teillä on keskinäinen rakkaus, teillä on ilo. Ja mullakin on ollut ihan mahtavaa siis tavallaan täällä nyt Espoossa, kun Jumalan alkanut aukaisemaan niin asioita. Tässä menin muutama päivä sitten tuonne keilahallille yhden niin kuin papan luokse, niin se pappa sanoi mulle sitten, että niin, että sähän tulit siihen kuin taivaan lahja ihan oikeaan aikaan. Mä olin ihan meni kylmään väreen, että okei, joo, kiitos herralle. Ja tavallaan niin kuin, ja yksi pappa tuli siinä, kun mä keilailin, niin se tuli, se käveli sillä lailla vähän selkäkyyrössä ja sitten tuli sieltä, sähän on ihan luomu keilaa, ja toi menee kuin tanssi toi sun keilaa, että poika, pidä tuosta huolta, että tollain meet sitten, ja sä oot hieno luomu keilaa, että toi on hyvä juttu, että jatka vaan samaan malliin. Ja tavallaan niin kun ihmiset tulee, ja niin kun se yksikin pappa sit tuli sanoa, että kun sulla on tommonen kiltti ja hyvä sydän, niin hän haluaa, että saisit hänen keilavalmentajaa, sit sä antoi niistä sitten mulle vähän niin kun viikkorahaa ja ruokarahaa meille, tossa on teille rahaa, että pärjäätte, kun sanoit vähän keilaohjeita. Niin itse asiassa tietyllä tavalla tämä on niin kuin sitä, että kun me lopetetaan se
semmoinen niinku suorittaminen ja me vaan ollaan kirje. Aamen. Me ollaan sitä siis niinku oikeesti, tosissaan, puhtaasti. Ja se mikä tässä oli, me ei ole enää lapsia. Lapsi on se, joka katsoo sitä omaa napaa. Vitsi, mulla on semmoisia ongelmia tollakin, on minun mä rukoilen illalla sen puolesta. Niin se, se on vasta se, mikä me ollaan niinku lapsena. Ja tietyllä tavalla niinku, se, mitä niinku Jeesus tähän hetkeen niinku nostaa, on tavallaan niinku se, että se, missä me itse asiassa joudutaan käymään niinku kova koulu, on se, että se, mistä sä pidät lujiten kiinni, siinä sulla on lujin koulu. Aamen. Joten ole tarkkana, mistä sä pidät lujiten kiinni, koska siinä asiassa sulla on lujin koulu. Se on ihan satavarma, se on kaikille sama. Henkilön katsomatta se on Jumalan laki, joka on tasan tarkkaan kaikille sama. Kyllä. Ja tässä hetkessä mun henkiin tulee semmoinen asia, että Suomen Sionissa on ikävä kyllä saituus on yksi semmoinen asia, joka on todella sairasta Suomen kansassa. Suomen kansassa saituus tulee tavallaan siitä, että me ajatellaan, että kun me ollaan itse ansaitutaan työllä ja me ollaan nähty siihen vaivaa, että vitsi, että tota noin, kyllä mä niinku, tää on niinku semmoista, että et mä saan tätä niinku hallita ja kontrolloida. Ja niinku mä haluan kertoa omasta kokemuksesta muutamia tilanteita. Jeesus haluaa, että mä kerron pari tilannetta. Et silloin kun mä olin itse myyntimiehenä, mä olin yritysjohdon konsulttina ja niin poispäin, niin mä esimerkiksi pystyin vaihtamaan niinku firmasta toiseen niin sanotusti ihan niinku vauhdissa. Mä laitoin uusia hakemuksia, mä pääsin parempaan paikkaan, mä menin eteenpäin. Menin niin sanotusti menestyksen portaita eteenpäin. Se kävi ihan niinku tosta vaan. Ja tavallaan niinku jossain vaiheessa siinä kohtaa ihminen ajattelee, että no niin, nyt mä meen. Kunnes sitten tavallaan niinku Jeesus päätti niinku palautella mua vähän. Ja tota noin, sit mä jäin joksikin aikaa niinku tyhjän päälle kuuntelemaan, että mitä hän puhuu, koska on Jumalan valtakunnan kutsu. Niin tavallaan niin kuin esimerkiksi jos on joku yrittäjä, joka ajattelee, että hei, tai kuka tahansa, jolla on niin kuin luovuutta, että hei, mä saan tämän yrityksen kukoistaa ja tämä on niin kuin mun luovuutta, niin jos te joskus pysähdytte ja kuuntelette, että mitä Jeesus sun sydämelle sanoo, niin Jeesus sanoo, että sulla ei olisi yhtään mitään, jos hän ei olisi sitä antanut, jos hän ei olisi siinä mukana, jos hän ei sitä siunaisi. Ja tietyllä tavalla oikeasti siis, ei hän niinku kiusaa, mut tavallaan se mitä hän haluaa niinku sanoa ja niinku muistuttaa on se, että me ei saatais olla niin lapsia ja niin tyhmiä, että tavallaan jos me ollaan jossain luovia, me saadaan hienoja ajatuksia tai me pärjätään, onnistutaan, menestytään, niin siinä kaikessa on aina Jeesus mukana ihan kaikessa. Toisin sanoen, niin kuin, ei meidän kannata kenenkään paukutella siinä mielessä niin kuin henskeleitä, vaan meidän pitää olla tietyllä tavalla nöyriä Jeesuksen puoleen, niin kuin mäkin olen ollut ja kysellyt, että hei, miten sä haluat, että mä käytän tätä lahjaa oikein, niin että se tulee Jumalan valtakunnan työhön. Ja niin kuin mä tuossa yhdessä videossa sanoin, niin Jumala sanoi mulle, silloin yhdessä työpaikassa, kun mä oon yritysmaailmassa sanoin, että tämä on ensimmäinen varoitus Jumalalta. Ja tota noin, sit mä todella tuli terve Jumalan pelko ja tota noin, sen jälkeen mä lähdin yritysmaailmasta pois ja Jumala sanoi sitä, että nämä lahjat on tarkoitettu Jumalan valtakunnan rakentamiseen, eikä tällä, että niitä rakennetaan omalla tahdolla. Ja sitten mä kysyin Jumalalta, että kerran mulle esimerkki, että mikä on esimerkki siitä, että mitä tapahtuu silloin, kun me toimitaan väärin. Suomessa on ollut semmoinen kaveri kuin Petteri Jussila, joka on ollut Mr. Verkostomarkkinointi Suomessa. Hän kuoli joitakin aikoja sitten. Ja tavallaan niin Jumala puhui siitä kaverissa suoraan, että se ihminen halusi henkilökohtaisesti päättää, mitenkä, missä, milloin hän käyttää lahjoja, joissa lahjoissa oli Jumala mukana. Ja koska hän ei suostunut kuuntelemaan Jumalan tahtoa, Jumala otti hänet pois tästä maailmasta. Ja oikeasti silloin, kun Jumala antaa varoituksia, niin oikeasti silloin ei todellakaan kannata leikkiä, koska silloin leikitään niin kuin Jumalan kanssa. Ja jokainen, joka on Jumalan kanssa tosissaan,
niin menkää kysyä, mitä tapahtuu silloin, kun sä leikit Jumalan kanssa, silloin, kun sä et usko Jumalan varoituksia. Mitä sulle tapahtuu? Ja tähän niin kuin lisäksi kaikilla lantilla on aina niin kuin monta puolta, varsinkin silloin, kun niin kuin Jumala sitä avaa. Niin yksi tämän kansan niin kuin sokeus myös on, mikä niin kuin tulee niin kuin tähän hetkeen, on tavallaan sokeus nähdä uutta. Se on niin kuin ihan sama asia, että Jumalalla on, Jumala on luoja. Hän tuo ja luo koko ajan uutta. Amen. Ja meidän pitäisi niin kuin muistaa se, että missä elämän osa-alueelle tahansa, meillä ei ole niin kuin siunausten sateita, meillä ei ole hedelmää, meillä ei ole sellaista tilannetta, että esimerkiksi mitä mulla on yksinkertaisesti tuo keila-alilla. Tavalliset ihmiset toivottaa siunauksia, pitää mua taivaan lahjana ja tavallaan meillä on semmoinen ystävyys ja rakkaus ja tavallaan niin kuin se hedelmä on hyvä. Niin tavallaan se, että meidän pitäisi niin kuin muistaa, että missä tahansa, missä me yritetään suorittaa. Nyt on alfakurssi ja nyt on uskon ABC ja Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja sitten ihmiset aukottelee, että just hieno homma, entäs sitten? Et tavallaan se, että jos niin kuin Jeesus itse on kanssa niin kuin sitä mieltä, että hei, et come on, hänellä on eväät synnyttää elämää. Hänellä on eväät, kuinka me voidaan mennä ja osoittaa, että katsokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Ja ne, jotka hän kutsuu julistaan, katsokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Hän ei lähetä ketään julistaan teoriaa. Se, joka menee julistaan, katsokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Sen on pitänyt itse elää sen voitoksi, sen on pitänyt itse nähdä, että se on totta hänelle. Vasta silloin hän lähettää julistaan kansoille, kansalaisille. Katsokaa, taivasten valtakunnalta on tullut lähelle, kun se on meille totta. Esimerkiksi tässä on kahden profeetan perhe, missä voidaan tulla julistaan, että katsokaa, taivasten valtakunta on tullut lähelle. Amen. Sanotko, kuulta tämän? Aamen, sanon oikein. Ja kuulta, ole hyvä, jatka vaan. Joo. Ei siis ihan oikeasti se, että me eletään siinä joka päivä. Se on niinku se tärkein asia, että mitä Jouni yrittää ja on sanonut tässä kolmas videossa, on se, että oikeasti niinku numero yksi, antaudu siihen, niinku, mitä Jumala haluaa ja miksikä Jumala halusi tehdä. Se on se tärkein juttu. Ja sitten kaksi, että antaudu siihen, mitä Jumala haluaa tehdä sun perheessä ja mitä sä haluaa tehdä siellä ulkopuolella sitä perhettä. Että antaudu siihen. Ja tavallaan niinku se antautuminen on mun mielestä kaiken niinku avain. Et just niinku mitä sä puhuit siinä, niin voin sanoa aamen niin kuin jokaiseen noihin juttuihin ja se, että tartu kiinni niihin. Että se ei todellakaan, me ollaan niin kuin kuultu varmasti saarnoja, mitkä on hyviä saarnoja ja niissä on ihan asiakin, mutta jos se sana ei muuta sua, jos ei se tule sulle lihaksi, jos et saa kiinni siitä, niin se ei hyödytä sua. Kun kuitenkin Jumalan sana sanoo sille, että jos ei se niin kuin sulaudu suhun ja jos ei se vielä uskossa sulaudu suhun, niin se ei mitään hyödytä. Ja tavallaan niin kuin se, että et niin kuin mun rukoukseni on ollut tässä koko ajan, kun mä istunut vieressä ja kuunnellut. Oikeasti mä sanon, että on ollut niin kuin mahtava kuunnella niin kuin sitä, mitä Jumala on antanut Joonalle tänään. Oikeasti mä oon saanut jokaisesta sanasta jotain. Tää puhuu mullekin. Mä saan koko ajan tästä. Ja se, että miten Jumala niin kuin voitelee niin kuin oikeasti asioissa, niin kuin, esimerkiksi tääkin, mitä sä puhuit nyt tästä. Niin, siis me ollaan juteltu nämä asiat, mutta tämä on aivan kuin uutena tulee mulle. Ihan niin kuin uutena. Niin ota hei oikeasti kiinni näistä asioista. Ota oikeasti, että kun tämän jälkeen kun sä oot kattonut tämän, niin meet ihan rukouksessa ja sanot, Jumala, mitä sä haluat, että musta muuttuu. Että muuta sinä mut. Että mä oon tässä. Mä oon tässä. Että se on se niin kuin oikeasti, mikä on sun tehtävä. Koska oikeasti Jumala on tehnyt jo periaatteessa kaikki, niin kuin, mitä vaan voi tehdä. Mut se, että meidän tehtäväksi jää, että otetaanko me kiinni siitä. Jumala ei voi pakottaa sua siihen hommaan, mutta sä voit ottaa siitä kopin siitä jutusta. Ja se on niinku mun rukoukseni. Mä mietin, että pitäisi mennä tähän loppuun niinku rukoilla sun puolesta. Ole hyvä. Niin joo. Eli kiitos Jeesus siitä, että jokainen, joka tätä on katsonut, niin on saanut jonkin asteisen tartuntapinnan. Herra, mä rukoilen, että mä haluan tuota samaa. Herra, että oikein tulee se, niin kuin se sydäme, että sä vedät, kun sä sanot sun sanassa, että jos sä vedät, niin ihminen tulee vedetyksi.
Ja mä pyydän Pyhänkin, että sä vedät noita ihmisiä nyt. Vedä sinä heidät puolesta. Aamen.